Moi. Jatkakaa vaan katsomista. Kyllä, tämä on Ben TV. Aluksi on taas puhuttava tästä Al-Holin leiristä. On aivan fantastista, että nyt sieltä ollaan kaksi suomalaista orpolasta pelastamassa tänne Suomeen. Kokoomus haluaa, että muutkin lapset pelastetaan tänne, mutta näitä jihadistinaisia emme Suomeen halua. No nyt on väitetty, että ollakseen oikeusvaltio, niin Suomen pitää tuoda myös nämä aikuiset, jos lapsen etu sitä vaatii. Kumma juttu. Eikö Ruotsi ole oikeusvaltio, eikö Norja, eikö Tanska, eikö suurin osa Euroopan unionin jäsenmaista ole oikeusvaltioita, eivätkö ne noudata kansainvälisiä sopimuksia, koska niissä ei ole päädytty siihen, että aikuisetkin on tuotava. Kyllä olisikin mielenkiintoista, kun pääministeri Marin lähipäivänä varmaan tekee Ruotsin vierailuja, hän menisi sinne julistamaan, että hei, täällä Ruotsissa ette noudata kansainvälisiä sopimuksia, ettekä ainakaan ole oikeusvaltio. Siitä saataisiin aika mielenkiintoinen keskustelu. No sitten on väitetty erilaiset juristit ja psykologit ja sosiaalityöntekijät ja toimittajat on väittänyt, että ei me voida erottaa lasta äidistä vastoin äidin tahtoa siellä leirillä. Että Suomen laki estäisi sen. No kumma juttu, kun tässä päätöksessä oikeuskansleri on eri mieltä. Hänen mielestään näinkin voidaan menetellä. Mutta oleellista on se, että jatketaan neuvotteluja ja ponnisteluja kaikkien suomalaisten lasten saamiseksi turvaan. Kun sanotaan, että ei kurdit suostu, no ei ne tänään suostu, mutta ehkä huomenna jo suostuvat, kun neuvotteluja jatketaan. Sitten on kyllä pakko sanoa, että on tämä surullinen tapaus tämä Suomen Keskusta, vaikka se on valtapuolue siellä korvatunturilla. Ensin puheenjohtaja Kulmuni A-studiossa ja Kepun miehet somessa kertoi, että ne on samaa mieltä kuin kokoomus, eli että lapset pitää pelastaa, mutta näitä jihadistinaisia Suomeen ei tuoda. No sitten oli hallituksen neuvottelu 16. päivä joulukuuta. Kyllä teki niin ilkeätä pukin katsoa, kun Kepun isot miehet Kärnä, Kurvinen, Lohi ja Savola heittäytyivät aivan rähmälleen Li Anderssonin ja Maria Ohisalo ja muiden punavihreiden jalkojen juureen. Ja hyväksyivät sen linjauksen, minkä he olivat tehneet. Kyllä teki niin ilkeätä. Ja lopuksi positiivisia asioita. On se aivan upeeta, että Sanna Marinin pääministeriys ja koko hallitus, sen naisviisikko, on saanut huikeata kansainvälistä huomiota. Suomi on todella maailman paras maa. Ja tasa-arvo on näin pitkällä, että kenestä tahansa voi tulla mitä tahansa. Itsekin olen köyhän yksinhuoltaja-äidin poika ja pidän tätä arvokkaana. Apropos, mitä lapsuuteni tulee, niin ikinä ei meillä ollut joulupukkia eikä lapsillani ollut joulupukkia, mutta nyt tänä jouluna ensimmäisen kerran 65-vuotiaana tulen näkemään sen ilon lasten silmissä, kun tulee joulupukki tapaamaan lapsenlapsiani Leoa ja Kerttua, jotka ovat elämäni ilo ja valo. Näillä sanoilla toivotan kaikille oikein hyvää ja rauhallista joulua. Moi!